Tervepä taas ja hyvää lauantaita vaan kaikille. Keittelin tuossa aamukahvia, niin ajattelin, että tekastaanpa nyt testi tästä eilen kauppakassivideolla näkyneestä Huovisen leipomon Italian valkosipulileivästä. Ja siinähän näkyy, että ainesosia, että mitä siihen on laitettu. Ja tuohon yhden palasen teki ihan suorilta ja toisen palasen käytin sitten leivän paahtimessa, että voi testata samalla, että muuttuuko tuo maku miten paahdettaessa. Ja otetaanpa siitä ensin tuo normi pala ilman paahtamisia, miltä maistuu. Pehmeä on koostumus ja oiva rinja tosiaan tuossa päällä. On ihan hyvämakuinen leipä. Leikä tässäkin erinomainen tuoksu tuli, mutta täytyy se kyllä sanoa, että vähänlaisesti on valkosipulia. Sen juuri ja juuri huomaa tuolta taustalta, että minun makuun tässä kyllä kestäisi olla reilusti enemmän valkosipulisuutta. Että mitä myydään kaupassa niitä valkosipulipatonkeja, niin niissäkin on huomattavasti enemmän valkosipulia kuin tässä. Tässä, että harmi kyllä, kun ostin tämän oikeastaan sen takia, kun huomasin siinä leipäosastolla tuon, että valkosipulileipä, niin sen takia ostin, että jos olisi semmoinen oikein mukavasti valkosipulinen. Mutta eipä tämä nyt sitten valitettavasti ollutkaan. Muistakin tuolla leivällä oli hintaa 2,39 €. Ja tuossahan 420 grammaa paino, että eihän toi nyt sillä lailla niin kuin mitenkään kallis tai hinnakas minun mielestä ole, että tuota luokkahan ne tahtoo olla. No on tuo tietenkin ranskan leipään verrattuna niin pikkusen kalliimpi, mutta tai euron verrankin oikeastaan kalliimpi, mutta kuitenkin, että jos olisi vähän valkosipulisempi, niin olisi erittäinkin hintansa väärti, mutta periaatteessa tämä nyt, jos ajattelisi, että tähän haluaisi enemmän valkosipulisuutta, niin pitäisi melkein jotain valkosipulivoita sitten laittaa, että sillä saisi enemmän sitä valkosipulin makua. Tosi pieni on tuo valkosipulisuus, tuo valkosipulin maku tässä. Ja sanotaanko näin, että jos tähän laittaisi päälle jotain voimakkaan makusta, esimerkiksi makkaraa, meetwurstia tai näin, niin tässä ei maistuisi ollenkaan kyllä enää sitten se valkosipuli. Mutta ihan syötävä leipä kuitenkin. Maistellaanpa vielä tuossa paahdettua mallia. Imassut tuonne, sulannut nuo oivarinit ja imassut tuonne sisään. Semmoinen kevyt paahto oli kammalla kolmosella tuo paahdin tuossa. Täytyy sanoa melkein, että tälleen paahdettuna, niin tämän leivän maku paranee. Valkosipulisuus ei kyllä tule yhtään enempää esille, mutta
Joka tapauksessa vähän paranee tuo makuu ja mukavasti tuo oivarin imas tuonne viipaleeseen. Ja mikäli tämmöstä Huovisen leipomon Italian valkosipulileipää näette kaupassa, niin kyllä tämä nyt ostaa voi. Ainakin välillä vaihteeksi, että ihan syötävää leipää, vaikka tuo valkosipulisuus nyt ei sieltä erityisemmin tuukkaa mitenkään voimakkaana. Joo, mutta jos tuolle arvosanaa antaisi, niin sanotaan, että 3/5 Huovisen leipomon Italian valkosipulileivälle. Ainut miinus on se valkosipulin vähyys. Joo, mutta ei tässä tämän kummempia. Minä jatkan kahvin juontia ja näin, niin erittäin hyvää lauantaita ja viikonloppua vaan kaikille ja palataanpa asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.